vuotta kaikille. Kiva, että olette päässyt paikan päälle. Ja me tässä Joonasta nyt mietiskelin tätä meidän juontajaa, tätä Kaipiaa. Hän kyllä jaksaa aina yllättää. Ihan sama missä me ollaan. Ollaan me aktioreissulla tai ulkona jossain tai seurakunnassa, niin Joonas on vaan aina, miten me sanon, hyvin valmistautunut ja niin kuin positiivisesti ylläty joka kerta, että hänellä on hyvä, kun hänellä on kielitaitoa, englantia, venäjää, suomea. Ja sitten hänellä on vielä semmoinen mahtava hyvä luonne, että hänen kanssaan tulee kaikki toimeen. Että Joonakselle ei ole tapana haastaa riitaa kenenkään kanssa. Ainakaan tähän päivään asti ei ole ollut. Näistä lapsista tuli mieleen tossa, että minäkin olen pyhäkoulun tuotosta omalta osaltaan. Varmaan moni muukin täällä on ollut aikanaan pyhäkoulussa. Olette kestänyt uskossa, ollaan kestetty uskossa tänne asti. Että miten Jumalan armo on kohdannut, kantanut meitä, ohjannut meidän elämää ja ei ole potkassut meistä vielä ketään pois. Eikä tule sitä vissiin tekemäänkään. Mutta miten vähän tälleen poikkeuksellisesti, että aloitetaan vitsillä. Joo. Että jos ei muut naura, niin Jonna nauraa sitä ainakin tuolla ylhäällä. Tämä saattaa olla teille ihan tuttukin tämä vitsi, mutta minä kerron tämän silti. Eli saarnamies, pappi ja kanttori olivat taas kalassa. Veneessä oli hiljaista, kunnes pappi päätti avautua. On se kumma, miten välillä tekee syntiä, vaikka pitäisi tietää asiat paremmin. Minulla on tapana joskus maistella ehtoollisviiniä vähän liikaa. Saarnamies nyökkäsi ja tunnusti. No, minäkin teen välillä väärin. Olen saattanut lainata kolehtirahoja ja unohtanut maksaa ne takaisin. Kanttori kuunteli hiljaa ja pappi kysyi, entä sinä, kanttori, mikä on sinun syntisi? Kanttori hymyili leveästi ja sanoi, minun syntini on juoruilu. En malta odottaa, että pääsen takaisin kylään kertomaan nämä teidän juttunne. Joo, vähän eri lailla aloitettiin, mutta jatketaan rukouksella. Ja me tuolta alhaalta meillä on tämmöinen rukoustaulu. Nappasin sieltä ihan summomutikassa 3 lappusta siitä sitten mukaan ja rukoilen ainakin nyt näiden puolesta. Eli tässä pyydetään koulumenestystä, yliopistossa opiskelevat henkilöt, pyytää hyviä arvosanoja toinen siellä. Ja sitä Jeesus vaikuta voimallasi, totuudellasi ja rakkaudellasi mun veljessä ja siskoissa. Anna heidänkin tulla uskoon. Joo, me Herra, kannetaan näitä rukousaiheita sinun eteen nyt ensisijaisesti näin, mitä luin tässä. Ja sanot sanassa, että kolkuttakaa, niin teille avataan. Ja me hakataan, Herra, sitä ovea niin pitkään. Rukoillaan näidenkin aiheiden puolesta, ennen kuin me nähdään meidän silmien eessä, että ne käy toteen. Sun halu ja kyky vastata meidän rukouksiin. Ja rukoilen, Herra, että tuo esiin oma kunnias. En pyydä ensisijaisesti Jumalaa, että auttaisit meitä ja meillä menisi hyvin kaikkia niin edespäin, vaan kirkasta oma nimes näidenkin äsken luettujen rukousaiheiden ylle, Herra. Täällä on Jumala muitakin ajatuksia varmasti ihmisillä, rukousaiheita, Herra, ja kannetaan nekin köntässä. Ne kaikki, mitä ei ole sanottu, puhuttu, Herra. Ja ne salaisimmatkin asiat, Herra, mitkä siellä elämässä on, niissä saattaa olla niin kuin jo niin kuin syvä kaivo, mikä näyttää vaan niin kuin ihan mustalta ja tulevaisuus näyttää ihan semmoiselta, että sitä ei olekaan. Että näkee vaan mustaa edessä, niin rukoilen, Herra, että tänään voisit antaa, Herra, jollekin toivon sinne. Se sanot sanassa, että
minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Rukoilen Herra, että anna tälle tai näille ihmisille, että he konkreettisesti näkee, että valo alkaa paistamaan heidän sydämeen, Herra. He alkaa näkemään asioita eri tavalla. Isä, sanassa sanotaan, että masennuksen hengen sijaan iloöljyä. Niin rukoilen Jumala, että konkreettisesti nämä ihmiset saa kokea sitä, että Jumala on hyvä. Hän kuuli mun rukouksen. Hän nosti mut ylös sieltä lokaisesta liejusta, turmion kuopasta. Antoi minun suuhuni uuden laulun. Monet sen näkevät ja pelkäävät. Rukoilen Herra näiden ihmisten puolesta erityisesti, Herra. Anna heidän olla eläviä esimerkkejä muille ympärillä oleville ihmisille, että miten sinä nostit pois sieltä lokaisesta liejusta. Niistä tilanteista, mihin ihmisten kädet ei kyennyt auttamaan tai nostamaan. Ihmisten rohkaisut ei riittänyt, Herra. Kiitos, että sinä teet, Jumala, sinun työtä salassa silloinkin, kun me ei nähdä sitä, Herra. Kiitos siunaat Isä sanasta tänään, Herra, ja annat minulle ja kuulijoille ymmärryksen siihen. Anna viisauden puhua, Herra, tuoda se yksinkertaisesti, Isä, meidän korvien kuuloon. Amen. Saadaanko me, Pauli, niitä kuvia jotenkin sinne? Joo. Minulla lähti oikeastaan ajatus liikkeelle siitä, kun mä kävin lukemaan Matteuksen evankeliumin 26. lukua. Ja ihan siinä alkujakeissa Jeesus kertoo taas kerran jälleen, että hetken päästä hänet tapetaan, hänet ristiinnaulitaan. Ja opetuslapset oli taas niin kuin ihan pihalla. Ja sitten siellä vähän ajan päästä tapahtuu, se nainen tulee ja voitelee Jeesuksen jalat siinä. Ja taas opetuslapset sanoi, että tuokin jo voide oltaisiin voitu niin kuin myydä suuresta rahasta ja antaa köyhille. Ja Jeesus sanoi suoraan, että hän teki sen mun kuolemaa varten. Taas ne on ihan pihalla. Yritän vähän vaihtaa näitä. Pietarin tunnustuksen jälkeen Jeesus alkoi kertomaan opetuslapsille useita kertoja, kun Pietari tunnusti, että sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika, niin useita kertoja Jeesus kertoi heille, että mut tullaan tappamaan, mut ristiinnaulitaan. Hän ei puhunut opetuslapsille vertauksin tai mitenkään salassa, vaan antoi heidän ihan ymmärtää suoraan, että mitä tullaan tapahtumaan. Mutta sitten kuitenkin loppujen lopuksi se oli opetuslapsille suuri yllätys. Kun Jeesus oli kuollut, niin nehän oli ihan niin kuin maansa myyneitä sitten. Mentiin jemmaa, mentiin piiloon ja ihmeteltiin varmasti, että mitä oikeasti tapahtui. No, mä kävin miettimään, että mitkä nämä syyt oli sitten, että miksi opetuslapset sitten reagoi tällä tavalla. Ja yksi iso syy oli se, että ne ei ymmärtänyt sitä ajallista järjestystä. Kirjanoppineet oli oikein Malakian kautta ymmärtänyt, että ennen Messiasta tulee tienraivaaja, Airut, Elia. Ja siellä sanotaan, että katso, minä lähetän teille profeetta Elian ennen kuin tulee Herran päivä. Se suuri ja peljettävä. Ja hän on kääntävä jälleen isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet heidän isiensä puoleen. Että minä tulisi ja löysi maata, vihkisi sitä tuhon omaksi. No, jossain kohtaa, te muistatte, kun on se kirkastusvuoritapahtuma, tilanne. Jeesus otti 3 opetuslasta sinne mukaan. Pietari, Johannes, Jaakob ja sitten Mooses ja Elia ilmestyy heille sinne. Ja nyt sitten kun se tilanne on mennyt ohitte, niin opetuslapsilla on kysymys Jeesukselle. Ja me oikeasti ihmettelin sitten, kun me luin sitä, että luulisin, että ne olisi kysynyt jotakin muuta, ihmetelleet sitä tilannetta ja näin edespäin. Mutta heidän kysymys oli tällainen.
Miksi sitten kirjanoppineet sanovat, että Elian pitää tulla ensin? Ja tonne vähän niin kuin yritin vääntää rautalangasta itselleni ja teillekin, että mitä he niin kuin tarkoitti sillä. Että tiedämme sinun, Jeesuksen, olevan Messias, mutta näimme juuri Elian. Meistä näyttää siltä, että hän ei tullut sinun edelläsi, vaan sinun jälkeesi. Koko juutalainen kansa odotti kovasti Messiasta, varsinkin Rooma-vallan takia. Ne olivat siinä sen alaisuudessa. Ja tämäkin oli minullekin yllätys, mutta opetuslapset ja todennäköisesti muut juutalaiset odotti sen vanhan, alkuperäisen Elian tulevan sinne kirjaimellisesti. Opetuslapset ei nähtävästi ainakaan tajunnut, että puhuttiin Eliasta, mikä tulee Elian hengessä, samankaltainen, samanhenkinen, että Jumala lähettäisi profeetan heidän keskelle. Jeesus vastaa heille sitten, että Elias tosin tulee ja asettaa kaikki kohdalleen, mutta minä sanon teille, että Elias on jo tullut, mutta he eivät tunteneet häntä, vaan tekivät hänelle mitä tahtoivat. Samoin myös ihmisen poika saa kärsiä heiltä. No, aikaisemmin Jeesuksen puheiden lisäksi ongelma syntyi ihan kirjoituksista. Niin sanotusti meidän vanha testamentti oli heidän raamattu. Ja yksi iso ongelma oli siellä se, että Messia sanottiin tulevan kärsimään ja kuolemaan. Siinä on muutama raamatun paikka ja nämä toi juutalaisille sitten myös ongelmia. Ja ne ei voinut ymmärtää Jeesuksen puheita niin kuin opetuslapset siinäkään valossa, että hänet tullaan tappamaan. Ei tullut niin kuin kysymykseenkään, että Messias tulisi kuolemaan tai kärsimään. Jotkut juutalaiset rabbit ehdotti, että voisi olla 2 erillistä Messiasta kirjoitusten perusteella. Toinen olisi se kärsivä Messias ja toinen Messias olisi sitten se voittoisa ja hallitseva Messias. Mutta ajatus kärsivästä ja kuolevasta Messiasta ei sopinut juutalaisten ajatusmaailmaan. Siellä on muutama peruste. Ristiinnaulitseminen oli roomalaisten teloitustapa ja sinne ristille ripustettiin rikolliset. No, Jeesus ei ollut rikollinen. Hän totteli Rooman lakia ja juutalaisten lakia. Sitten se oli ihan hullu se ajatus, että Messias kuolisi, kun kirjoituksissa sanottiin, että kirottu on jokainen, joka on puuhun ripostettu. Eli juutalaisten Messias ei yksinkertaisesti voinut kuolla tai tulla Jumalan kiroamaksi. He odotti tämmöistä sankarikuningasta, mikä samalla hetkellä, kun hän tulee, niin laittaisi niin sanotusti asiat järjestykseen. Nostaisi tyypit naulakkoon, ne pahikset, ja laittaisi hyvyyden ja oikeuden voimaa siinä sitten saman tien. Ja perustaisi maanpäällisen valtakunnan. Heillä oli niin kuin isona ajatuksena se, että uudistaa Israelin valtakunnan. He ei nähnyt sitä isompaa kokonaisuutta siellä, että tulee Jumalan valtakunta, taivaan valtakunta tulee. He odotti vaan niin kuin sitä pientä aluetta, että se uudistettaisiin ja se kansa voisi sitten niin kuin paremmin. Eli odottivat vaan, että ennallistetaan Israelin valtakunta. He ei myöskään odottanut sitä, että Messias tulee 2. Äsken taisi vähän mainita siitä jo. Ajateltiin, että se tulee 1 kerran ja sillä siistiä piste. Opetuslapset ei edes ylösnousemuksen jälkeen ymmärtänyt Messiaan tulevan 2, koska ne kysyi Jeesukselta, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Eli tuossakin kohtaa ne vielä odotti, että no nyt se tapahtuu sitten. Nyt Jeesus ottaa se oikeasti sen ruoskan käteen ja se vetää turpaan noita tyyppejä ja heittää tuon pahan kuninkaan tuolta pois ja ottaa hallintavallan tästä sitten. Vasta Jeesuksen taivaaseen astumisen yhteydessä opetuslapset ymmärsivät enkelien puheesta
Että Jeesus tulee vasta toisella kertaa, hän pistää niin sanotusti asiat järjestykseen. Siinä sitten avautui ymmärrys. Mut mietin tuossa eilen illalla, juttelin Paulin kanssa ja siellä on Danielin kirjassa jossain kohtaa 12 luku puhutaan, että ymmärrys lisääntyy. Että Jumalan ilmoitus on progressiivinen, pikkuhiljalleen etenevä ja me ollaan opittu ymmärtämään sitä ajan kuluessa entistä enemmän. Me ei ole helppo täältä sanoa, että no miksi ne ei tajunnut, miksi ne ei vaan voinut ymmärtää, että Jeesus tulee 2 kertaa. No ne katsoi vähän erilaisten silmälasien kautta sitä tilannetta, ihan erilainen aika ja erilainen ymmärrys oli kirjoituksista siihen aikaan. Mutta sitten Johannes Kastaja, hänellä oli samanlainen luulo kuin opetuslapsilla. Hän luuli kanssa, että Messias tulee kerran ja perustaa sen valtakunnan siinä samalla tulemuksessaan yhdellä kertaa. Hänkään ei todennäköisesti nähnyt 2 erillistä tulemusta. Ja mietin joskus, että miksi ihmeessä, miksi hän iski niin kuin epäuskovankilassa sitten, kun hän lähetti omat opetuslapset kysymään Jeesukselta, ootko sinä se, jota ollaan odotettu vai pitäisi me vielä jotain toista odottamaan. Eli Johannes otti kanssa, että tulee puhdistustuomio ja valtakunta heti. Hän saa vastauksen. Jeesus lainaa profeetta Jesajan tekstiä. Menkää, kertokaa mitä näette. Eli ne teot, mitä hän teki, olisi pitänyt puhua jo puolestaan. Me ollaan ikinä nähty aikaisemmin tämmöistä. Fariseukset joutu tunnustamaan. Me tiedämme, että sinun tulemuksesi on Jumalasta. Eli hän teki tekoja, mitä kukaan aiemmin ei ollut voinut tehdä. Mutta sitten tuohon tekstin perään hän sanoi, että autuas on se, joka ei loukkaannut minuun. Eli hän on se kirjoitusten lupaama Messias, mutta hän ei ole teidän toiveidenne, odotustenne mukainen, poliittinen sotasankari, mikä laittaa tämän homman kuntoon nyt tässä heti. Eli kansan odotus Messiasta ja Jumalan tarkoitus erosivat toisistaan. Siinä on joitain Raamatun paikkoja, missä ennustettiin Messiasta ja kerrottiin, mistä hän tulee, mistä suvusta, minkälainen hän voi olla. Mietin tossakin, että siellä jossain kohtaa mainitaan selkeästi, että hän on ihminen. Hän tulee Juudan suvusta, hän kuuluu Daavidin sukuun. Sanotaan, että hänen kuninkuus on iänkaikkinen, ne odotti tämmöistä sankarikuningasta sieltä. Mutta sitten siellä mainitaan, että hänen alkuperä on muinaisuudessa. Siellä tulee esiin sitä, että hänessä on jotain muutakin kuin pelkkää ihmistä. Mutta sitten kun Jeesus kertoi siellä paikan päällä lihassa ollessaan, antoi ymmärtää, että hän on Jumala, niin niitä oli tosi vaikea ymmärtää sitä ja ne katsoi sen Jumalan pilkaksi. Se oli se syy, miksi hänet sitten myös ristiinnaulittiin. Mitä me enää tarvitsemme, mitään todistusta. Siinä kuulitte itse hänen oman suunsa kautta. Hän julisti itsensä Jumalaksi. Hän sanoi, minä olen, eko ei mi. Mutta he ties kirjoitukset. Heille oltiin ilmoitettu. Heillä oli lapseus, heillä oli Jumalan palvelukset. Heille annettiin kirjoitukset, heille annettiin profeetat. Oli ensisijassa Jumala ilmoitti itsensä tälle kansalle. Mutta silti he oli sokeita ymmärtämään ja näkemään, että kirjoitukset toteutu suoraan heidän silmien edessä. Siellä viimeisinä aikoina Jeesus meni lähelle Jerusalemin kaupunkia ja siinä on talletettu tämmöiset sanat. Ja kun hän tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, itki hän sitä ja sanoi, jospa tietäisit tänäkin päivänä, sinäkin tänä päivänä, mikä rauhaasi sopii, mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu. Sillä sinulle tulevat ne päivät, jolloin sinun vihollisesi, sinut vallilla saartavat ja piirittävät sinut ja ahdistavat sinua joka puolelta. Ja he kukistavat sinut maan tasalle ja surmaavat lapsesi, jotka sinussa ovat, eivätkä jätä sinun kiveä kiven päälle. Sen tähden, että et etsikko aikaasi tuntenut.
mietiskelin, että kun tuossa sanottiin, että et etsikö aikaasi tuntenut. Mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu. Niin ajattelin sitä, että salasiko Jumala aktiivisesti, tahallisesti, ettei paljastanut tai kertonut, antanut heidän ymmärtää. Ajattelen itse, että ei. Jeesus kovasti taisteli 3 vuotta, yritti saada heidät ymmärtämään puhein, teoin, turhautui useita kertoja jopa omiin opetuslapsiinsa. Vasta viimeisenä vuotena, 3. vuotena, Jeesus kävi niin sanotusti riehumaan. Tuli voihuudot fariseuksille, kirjanoppineille, ulkokultaisuudesta. Sitten alkoi tulla kovempaa tekstiä. Näin on ymmärtänyt, että 2 vuotta ainakin reilusti hän yritti, teki kaikkeensa Jumala teki, että näiden ihmisten silmät olisi avautunut ymmärtämään, että mitä heidän silmiä edessä tapahtuu. Stefanus tajusi, mistä on kyse juutalaisen kansan kohdalla. Vähän ennen kuolemaansa hän sanoo, te niskurit ja ympärileikkaamattomat sydämeltä ja korvilta. Aina te vastustatte pyhää henkeä, niin kuin teidän isänne, niin tekin. Ketä profeetoista eivät teidän isänne vainonneet? He tappoivat ne, jotka ennustivat sen vanhurskaan tulemista, jonka kavaltajiksi ja murhaajiksi te olette nyt tulleet. Te, jotka enkelien toimen kautta saitte lain, mutta ette sitä pitäneet. Laki tuli, se oli suoja, se oli ajatuksena, että se johtaa heidät niin kuin Jumalan armoihin, kun he ymmärtää, näkee, että he ei kykene pitämään sitä ja on syntisiä. Sen oli tarkoitus paljastaa se syntisyys ja ajaa heidät Jumalan luo, mutta nämä yritti kovapintaisesti pitää sitä niin kuin päivittäin täydellisesti. Tässä Stefanus sanoi, että te ette sitä pitäneet. Lainomainen Jumalan palveleminen johtaa virkasuhteeseen Jumalan kanssa. Hän on semmoinen kunnioitettu virkailija, minkä edessä pitää toimia jollain tietyllä tavalla tai puhua tietyllä tavalla ja olla niin kuin mielinkielin. Sitten kun lähtee tämän virkailijan edestä pois, niin voikin käyttäytyä ja ajatella vähän eri tavalla asioita, mutta aina kun tulee tämän virkailijan eteen ja ihmisten eteen, niin sitten pitää muistaa ne oikeat käytöstavat. He tunnusti Jumalan suullaan, mutta sitten heidän sydän oli kaukana oikeasti Jumalan sanasta. Se ei saanut heissä sijaa. Voisi jotenkin ajatella sellainen, että heillä oli niin kova, he oli niin uppiniskasia. Me tiedetään kaikki, että kun me kuullaan Jumalan sanaa, me ollaan Pyhän Hengen läsnäolossa, se vaikuttaa meihin. Apostolien teoissakin sanotaan monta kertaa, että se sana vihlo heidän sydäntä. Mekin voidaan todistaa, että kun me kuullaan Jumalan sanaa, se on elävää sanaa, se koskettaa meidät tänne sisälle, mutta sitten me voidaan niin kuin hylätä se ja työntää pois se johonkin muualle, ettei me oteta sitä vastaan. Mutta Stefanus oli nähnyt myös siitä, mistä oli niin kuin kyse tuon kansan kohdalta. Ja Jesaja, profeetta Jesaja, 700 vuotta ennen Jeesusta, hän oli myös jo tajunnut siellä, minkälainen se kansa on. Mutta Jeesus lainasi Jesajan sanoja. Kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, ja näkemällä nähkää, älkääkä käsittäkö. Sillä paatunut on tämän kansan sydän, ja korvillaan he työläästi kuulevat, ja silmänsä he ovat ummistaneet, etteivät he näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivät ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, ja etten minä heitä parantaisi. Eli tuo kansa aktiivisesti itse hylkäsi sen sanan, mikä heille oli annettu. Heillä oli kova odotus Messiaaseen. Sitten kun hän tuli, niin he ei ottaneetkaan vastaan. Se ei ollut heidän mielen ja odotusten ja toiveiden mukaan.
lopputulos. Ei jää kiveä kiven päälle. Valittu kansa hylkäs itse Messiaansa ja siitä seurasi tuomio. Tapahtui vuonna 70. Keisari Titus tuhosi ton kaupungin. Luen tämmöisen lyhyen otteen historioitsija Josefuksen teoksesta Juutalaissodat. Juutalaisilta oli nyt leikattu pois kaikki toivo pakoon, samoin kuin heidän vapaus lähteä kaupungista. Sitten nälänhätä laajensi sen etenemistä ja söi kansan kokonaisina taloina ja perheinä. Nälänhädässä kuolleiden naisten ja lasten ylähuoneet ja kaupungin kadut olivat täynnä vanhusten ruumiita. Myös lapset ja nuoret miehet vaelsivat toreilla kuin varjot. Kaikki paisuivat nälästä ja putosivat kuolleina kaikkialla. Kurjuus valtasi heidät. Jonkin aikaa kuolleita haudattiin, mutta myöhemmin, kun he eivät voineet tehdä sitä, he heittivät heidät alas muurilta alla oleviin laaksoihin. Kun Tiitus kulki näitä laaksoja pitkin, hän näki ne täynnä kuolleita ruumiita. Hän huokaisi ja ojensi kätensä taivasta kohti ja kutsui Jumalan todistamaan, että tämä ei ollut hänen tekonsa. Eli tuo keisarikin ajatteli, että tämä on Jumala sinun toiminta, sinun tekoa. Ennen Jeesuksen kuolemaa, kun hän kulki ristille, hänen selkää laitettiin risti, hän ei pystynyt sitä kantamaan ja se otettiin toinen kaveri sitä kantamaan. Niin siinä perässä kulki tämmöisiä itkiä naisia. Jeesus kääntyi heihin päin ja sanoi, että Jerusalemin tyttäret, älkää minua itkekö, vaan itkekää itseänne ja lapsianne. Eli hän viittaa 40 vuoden päästä tapahtuvaa tuhoa siihen, että Rooma hyökkää tähän, että tulee tapahtumaan tämmöinen huono tilanne. Eli he ei tuntenut etsikkoaikaansa. Se sana oli salattu heidän silmiltä. Jumala halusi kyllä kääntää heidän sydämet, mutta kansa ei itse halunnut kääntää. Mutta tämmöinen samankaltainen tuho oli tapahtunut aiemminkin. Eikö se ole silleen, että historian kautta meidän tulisi oppia? Me ollaan itse tehty kaikki virheitä meidän elämässä ja me ollaan opittu kantapään kautta. Ja jossain vaiheessa sanoin mun vanhemmalle pojalle, että se Sebastian opit asioita sitten kantapään kautta. Jostain juteltiin ja hän ei ymmärtänyt siinä, mitä me tarkoitin. Ja me sanoin, kysyin, että me tarkoittaa kantapään kautta oppiminen. En tiedä. Sitten mä kerroin, että se satuttaa ittees monia kertoja astumaan harhaa, epäonnistumaan, tekemään vääriä valintoja. Ja se huomaat, että satutat ittees ja mahdollisesti muita ihmisiä sun ympärillä. Mutta niiden väärien harha-askelien kautta tulet saamaan viisautta ja ymmärrystä. Me en tee enää tolle, että se sattui minulta ja se sattui näitä muita ihmisiä. Eikä toimimaan toisella tavalla. Eli opitaan kantapään kautta. Luulisi, että juutalainen kansakin olisi oppinut niin sanotusti kantapään kautta. Heillä on ollut vaikeaa ihan alusta lähtien. Mutta omien syntien vuoksi tuho oli kohdannut heitä aiemminkin. Eli pakkosiirtolaisuus. Vuonna 597 Nebukadnessar -niminen kuningas Babyloniasta tuli sinne ja otti kansaa. Heillä oli tapana ottaa sinne omaa maahan kansaa, tämmöisiä oppineita, korkeita virkamiehiä, osaamista veivät sinne Babyloniaan ja osa porukasta jäi vielä Jerusalemiin. Mitä ne teki siellä, ketkä jäi Jerusalemiin? Jos luette profeetta Hesekieliä, luin eilen ne ensimmäiset 12 lukua siinä, 8, 9, 10, 11, 12. Siellä käy ilmi, miten ne reagoi. Tehdään vaan syntiä samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Myös äästytti. Toinen porukka rankaisti, niitä rankaisti. Ei meitä enää rankaisti. Ei Jumala enää kato meihin päin, että
Me ollaan saatu jo kaikki lyönnit, mitä me ollaan ansaittu. Et jatketaan vaan samaan tapaan. Niillä oli useita epäjumalia, ei riittänyt yksi kappale. Ja Jumala oli jo aiemmin varoittanut heitä samoista asioista. Ja yhden kerran oli jo käynyt naapurimaan kaverit ryöstöllä siellä ja tuhonneet paikkoja. Nämä ei uskonut. Jumala sanoi heille Hesekielin kautta, ihmislapsi, miksi teillä on tämä pilkkalause Israelin maasta, kun sanotte, aika venyy pitkälle ja tyhjä raukeavat kaikki näyt. Sen tähden sanoo heille, näin sanoo Herra, Herra, minä teen lopun tästä pilkkalauseesta, niin ettei sitä enää lausuta Israelissa. Sano heille päinvastoin, lähellä on aika ja kaikkien näkyjen täyttymys, sillä ei ole oleva enää petollista näkyä, ei liukasta ennustelua Israelin heimon keskuudessa. Sillä minä Herra, minä puhun, ja minkä sanan minä puhun, se tapahtuu, eikä enää viivy. Sillä teidän aikananne uppiniskainen suku, minä sanan puhun ja sen myös täytän, sanoo Herra, Herra. Ja minulle tuli tämä Herran sana, ihmislapsi, katso Israelin heimo sanoo, niihin näkyihin, joita tämä näkee, on päiviä paljon, ja hän ennustaa kaukaisista ajoista. Sen tähden sano heille, näin sanoo Herra, Herra, ei viivy enää yksikään minun sanani. Minkä sanan minä puhun, se tapahtuu, sanoo Herra, Herra. Tämä teksti oli puhuttu noin 592 ennen Kristusta. Ja niin kuin sanoin äsken, että osa kansasta oli noin 5 vuotta aiemmin viety pakkosiirtolaisuuteen. Ne näki, että jotain pahaa oli tapahtunut, mutta silti Jumalan pelko ei ollut saanut sijaa heidän sydämessä. Muutama vuosi eteenpäin Jerusalem tuhottiin täysin. Temppeli, kuninkaanlinna, kaupungin rakennukset hajotettiin, poltettiin, muurit murskattiin. Eli tämä oli jo käynyt aiemmin. Heillä oli selkeä tieto tästä. Tämä johtui heidän synneistä. Kansa ei tahtonut tehdä parannusta. Mennään vähän eteenpäin Uuteen testamenttiin. Ei minulla ole enää dioja näistä, mutta me puhun tekstiä täältä. Korintin seurakunta. Ensimmäinen korinttilaiskirja ja 10. luku. Paavali varoittaa Korintin seurakuntaa vanhan testamentin esimerkkien kautta. Hän alkaa kertomaan Israelin kansan erämaavaelluksesta, miten ne kiusasi Jumalaa siellä ja minkälainen tuomio aina seurasi niille siitä. No Jumala ei ole nyt semmoinen diktaattori, että hän kyttäisi, että milloin joku tekee jonkun virheen ja sitten pamautetaan sormille. Useita kertoja hän katsoi. Hän seurasi sitä hommaa erämaavaelluksen aikanakin, muistaakseni 1,5 vuotta, ennen kuin tuli oikeasti ensimmäinen kunnon tuomio. Maa avautui ja se porukka alkoi jakautumaan siinä kohtaa seurakunta. Ja kaikki, ketkä valitti, nipis, eikä tahtonut seurata Jumalaa, niin ne tuomittiin. Korintin seurakunta oli myös kahtaalle käyvä seurakunta. Paavali ei turhaa sanonut näitä varoituksen sanoja. Hän sanoi tälleen, tämä mikä tapahtui heille on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Se oli kirjoitettu varoitukseksi heille, mutta sitten minä ajattelen myös, että se on kirjoitettu varoitukseksi meille. Luulisi, että meillä olisi tässä ajassa enemmän ymmärrystä, enemmän viisautta historian kautta. Että me ollaan nähty, miten mikäkin asia on, mihin se on johtanut, tietty käytös, tietty toimintatapa. Ei olla pelätty Jumalaa, ollaan oltu ylimielisiä, ollaan toimittu, kiusattu Jumalaa. Tahallisesti ollaan jätetty, syrjäytetty hänet. Mutta Paavali kertoo, että mihin välinpitämättömyys syntiä ja Jumalaan kohtaa voi loppujen lopuksi johtaa. Eli Jumalan valittu kansa tuomittiin useita kertoja. Miten on laita meidän?
Meidät on oksastettu jaloviinipuuhun. Meidät tullaan tuomitsemaan ihan samalla tavalla. Ihan sama laki, samat säännöt on meille. Hän ei aio katsoa niin kuin sormien läpi. Eli hän toteutti tuomionsa oman kansansa kohdalla. Niin kyllä hän toteuttaa sen myös meidän kohdalla. Sananlaskut 14:34 sanoo, vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Otan tähän toisen raamatupaikan heti perään, Roomalaiskirja 13. luku ja 11. jae. Ja tehkää tämä, koska tunnette tämän ajan, että jo on hetki teidän unesta nousta, sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun uskoon tulimme. Palataan siihen kohtaan, kun opetuslapset ymmärsivät, että Jeesus tuleekin toisen kerran. Tämä ei ollutkaan se lopullinen homma. Eli hän tulee samalla tavalla pilvessä takaisin, kun opetuslapset näki hänen nousevan ylös. Ja nyt en tiedä, jokaisella varmaan meillä on ollut erilaisia päiviä elämässä ja katoaa se näkökyky siitä, että mikä mun päämäärä on. Tosi helposti murheet ja tämä aika sokeuttaa meidät ja me saatetaan menettää meidän toivo. Mutta Herran tulemus lähestyy hetki hetkeltä. Mene sano, että päivä päivältä, mutta hetki hetkeltä. Jo nyt se on lähempänä kuin aamulla herätessäsi. Huomenna se on vielä lähempänä. Toivottavasti meillä pysyisi Jumalan pelko. Toivottavasti me otettaisiin historiasta opiksi. Toivottavasti me ei oltaisi kovasydämisiä, paatuneita, ylpeitä, uppiniskasia. Silloinkaan, kun meidän elämä ei tunnu menevän silleen, mitä me haluttaisiin sen menevän. Silloinkaan, kun Jumala ei toimi silleen, miten me haluttaisiin hänen toimivan. Mutta opettele tuntemaan, puhun itselleni myös, Jumalaa päivittäin lisää. Viivy sana ääressä, anna hänelle aikaa, on vilpitön edelleen hänen eessä. Kato, ettei sun Jumalasuhde tuu sellaiseksi virkasuhteeksi, että se väärällä tavalla niin kuin yrität pitää suhdetta häneen yllä ja olla hyvä hänen edessä. Me tiedämme, että me olen useita kertoja aikaisemminkin sanonut tätä, mutta uskalla olla heikko, uskalla olla sairas. Älä yritä olla niin sanotusti terve ja vahva ja omavoimainen, ylpeä, kova. Anna hänen pehmittää sinulta. Nekin tilanteet, mitä elämässä on ollut, mitä tällä hetkellä on, mitä tulee olemaan, tekee palvelusta koko aika meille. Hän valmistaa meitä iankaikkisuutta varten. Ei ne kaikki ole ihania ja mahtavia tilanteita, mitä me elämään tulee tai on ollut siellä. Jos me jokainen ollaan rehellisiä, niin Jumala on hyvä, vaikka kaikki ei ole mennyt niin sanotusti niin kuin Strömsössä. Me täytyy olla kiitollisia hänelle joka päivä. Tänäänkin ollaan saatu herätä. Tänäänkin on armon päivä. Toivottavasti me silmät avautuisi näkemään niitä hyviä asioita, mitä meidän elämässä on. Se, että meidän synnit on annettu anteeksi. Meillä on lupaukset Raamatussa, mihin me voidaan tukeutua joka päivä. Me voidaan anoa Jumalalta. Meidän ei tarvitse olla hengellisesti riutuneessa tilassa ja yrittää selvitä. Meidän ei tarvitse olla niin kuin astia silleen vähän sieltä pohjalta saadaan niin kuin ikään kuin pillillä imevaa. Se voi olla ylitse vuotava. Näe vaivaa oikeasti oman tilas hoitamiseen. Tee seurakuntayhteys. Nämä on näitä perusasioita, tiedän. Nämä katoaa meiltä joskus. Meistä tulee hengellisesti laiskoja.
Tulee paljon muita asioita meidän elämään, mitkä alkaa viemään meiltä aikaa. Meistä voi tulla paatuneita, meistä voi tulla yhtä sokeita. Me ei ymmärretä, me saataan menettää myös meidän etsikkoaika. Meistä saattaa tulla katkeria Jumalalle, meistä saattaa tulla katkeria ihmisille. Mutta hoida sun hengellistä elämääsi, yritä pysyä tuoreena. Jos näet, että sydän alkaa kovettua jostain kohtaa, vie Jumala eteen se asia. Kerro hänelle se, pyydä apua siitä, ota tosissaan. Älä pie niin kuin niitä asioita jotenkin liian pieninä tai ajattele, että no kyllä nehtii, olkoot, me hoidan tämän myöhemmin. Älä jätä sun rukouksias väliin, älä jätä seurakuntakokousta väliin. Pie yhteys Jumalaan, rakenna sitä oikeasti joka päivä. Meille voi käydä ihan samalla tavalla kuin Israelin kansalle, juutalaisille, valitulle kansalle. Jumalan suhteen pitäisi olla isä-lapsisuhde. Lapsi uskaltaa mennä isänsä luokse aina. Se uskaltaa häiritä sitä silloinkin, kun se ajattelee, että tämä on ehkä epäsopiva hetki. Me ei mene tökkäämään sitä silti. Iskä, minulla olisi asiaa sinulle. Minun pitäisi kertoa yksi juttu sinulle. Juttele hänelle. Kerro hänelle asioita. Joskus muistan rukouksessa, kun ollaan rukoiltu täällä ja kerran yksi nuori kaveri sanoi, että hän ei osaa rukoilla tolleen samalla tavalla kuin työ. Sitten muistan myös heti perään omaan poikani sanat pienempänä, kun hän sanoi, että isi, nyt me tiedän mitä rukous on. Se on puhetta Jumalalle. Juttele hänelle. Kerro hänelle sun tuntemuksia. Puhu hänelle aamulla herätessä, puhu hänelle päivälle. Etsi häntä niin kuin viimeistä päivää. Puhu hänelle oikeasti. Yritä, että nuo kasvit tuossa, ne tarvii vettä, ne tarvii valoa. Ne kuihtuu. Meille voi käydä samalla tavalla. Me voidaan irtaantua juuresta irti. Me saadaan enää ravintoa. Me kuihdutaan sisältä käsin. Meistä alkaa tuntua tosi pahalta. Me aletaan katkeroitumaan. Se alkaa kuulumaan meidän puheesta ja meidän käytöksestä. Seurakunta ei enää kelpaa meille. Seurakunnassa on vikaa. Sen työntekijät ja vanhemmisto, ne on huonoja. Mutta ei katsota sitten tänne omaa paidan sisälle. Nyt en tarkoita sitä, että tämän seurakunnan vanhemmisto ja työntekijät olisi täydellisiä. Ei. Mutta aina pitää katsoa ensin tuonne omaan sydämeen, että mistä nämä mun puheet juontaa juurensa ja mistä tämä mun asenne, onko mulla oikea asenne, onko mulla Jumalan mielenmukaisia asioita, myrkytänkö me itteeni näillä asenteilla ja puheilla, mitä me kylvän itteeni. Valvo tilasi päivittäin. Kuuntele nyt tarkkaan, minäkin yritän kuunnella, ettei meidän hänen tulemuksessaan tarvitse painaa päätämme häpeässä alas. Aika totinen paikka, että me voidaan katsoa häntä kasvoista kasvoihin ja sanoa, että minun vapautuksen päivä tuli. Ettei meidän tarvitse sanoa, että voin enää, mun tuomion päivä tuli. Israelilaisille, Korintin seurakunnalle, kaikille uskoville, joka aika tänäkin päivänä on annettu samanlainen mahdollisuus, suhde Jumalaa, etsiä häntä. On raamattu monella eri kielellä, on seurakuntaa, pystytään somen kautta kuunnella sanaa. Meillä on annettu tosi paljon, meillä on annettu enemmän mahdollisuuksia hoitaa meidän hengellistä elämää tilaa kuin aikaisemmin. Käyttäkää hyödyksi ja hyväksitä. Kyselkää Jumalalta, pyytäkää häneltä vastauksia. Mutta viipykää hänen eessä, ettei käy sillä tavalla, että me kuivutaan sisältä käsin ja me itse revitään itsemme pois juuresta ja meihin ei virtaa enää ravintoa. Rukoilen tähän loppuun. Herra, me kiitetään, että se meitä ohjaat, Herra, ja olet puhunut meille, sanas kautta puhut meille ja puhut Pyhän Henkes kautta meille, Herra, ja alennut meidän tasolle,
meidän ymmärryksen tasolle. Avaat meidän korvat, avaat meidän sydämen ymmärtämään. Et jätä meitä tietoa tai viisautta vaille, mikä liittyy siuhuttaa meidän hengelliseen tilaan. Pyhä Henki johtaa kaikkea totuutta. Rukoilen, että meistä ei tulisi itsestämme niin viisaita ja kaikki tietäviä, ymmärtäviä, niin mahtavia, että me tarvittaisiin enää Jumalaa. Että me unohdettaisikin sinut, että sinä olet sen kaiken hyvä antaja. Että me unohdettaisiin, että sinä olet antanut meille elämän. Sinä olet antanut meille ihan kaiken. Näistä vaatteista lähtien Jumala. Kaiken olet antanut meille. Rukoilen Jumala, että me muistettaisiin Herra se meidän pienuus sinun rinnalla. Ettei meistä tulisi niitä mahtavia ja isoja ja vaativia, kun sinä Jumala tehnyt tätä minulle. Ja nyt kun sinä teit tällä mun elämässä, niin miekään toimi enää tällä tavalla. Minä alan toimia tällä tavalla. Vähän niin kuin se palvelija, mikä oli velkaa isännälleen valtavan summan rahaa. Ja hän pyysi, että armahda minulta. Hän sai armon ilman mitään. Hän ei ansainnut sitä. Sitten kun hän meni ulos ja hän tapasi velallisensa, niin hän ei kas kummaa antanutkaan toiselle anteeksi. Ja tätä palvelijaa seurasi paha lopputulos. Rukoilen Jumala, että meillä ei olisi paha ja epäuskonen, paatunut sydän, ettei me päästettäisi Jumala meidän sydäntä paatumaan. Sen sanot sanassa, että se varjelet meidät loppuun asti uskossa. Puhut pyhityksestä, että sie oot tekevä sen. Sie pyhität meitä. Että meidän homma on pysyä sinun eessä vilpittömänä, puhtaana. Et vaadi täydellisyyttä meiltä, et ole ikinä vaatinutkaan. Rukoile, että me uskallettaisiin joka päivä tulla just sellaisena tänäänkin tässä hetkessä paljastaa koko se meidän sisin, koko meidän historia heittää siihen, ne hyvät ja huonot asiat heittää siihen pöydälle. Kiitos Isä, että sinä laitat järjestykseen ne asiat siellä meidän sisällä, ne mitkä niin on epäjärjestyksiä, mitkä aiheuttaa epäjärjestystä Jumala siellä meidän ajatusmaailmassa. Ja ettei saa niin kuin siitä päivästä kiinni, Herra, ja kaikki tuntuu vaan, että se pyörii. On niin kuin tämmöinen karuselli, että on vaan siinä kyydissä ja pyörii ja tuntuu, ettei saa niin kuin mistään kiinni, eikä tiedä miten pääsee pois siitä. Ei ole kykyä päästä pois sen karuselli päässä vaan pyöri, kaikki vaan pyöri, ei saa niin kuin mistään kiinni. Rukoile Jumala, että ota kiinni siitä karusellista, pysäytä se Herra, selvitä tämän ihmisen pääkoppa. Anna hänen taas nähdä, että missä hän on, mihin hän oli menossa, miksi hän oli menossa sinne suuntaan. Mitkä asiat sai hänet tähän karuselliin kyytiin mukaan. Miksi hän ei päässyt ollut tämmöistä pyörämyrskyä, miksi hän ei ole saanut mistään kiinni, miksi on tuntunut niin tyhjältä, miksi on ollut hengellisesti niin kuin tyhjä, köyhä, väärällä tavalla. Ollut hengellinen nälkä, mutta ei ole täyttänyt sitä. On vaan tyytynyt istumaan siinä karusellissa ja ymmärtänyt, että tämä ei ole hyvä paikka, tämä ei ole oikeaan suuntaan vie häntä, mutta ei ollut halua, ei ollut voimaa lähteä pois siitä. Niin rukoile Jumala, että pysäytät sen karusellin, Herra, missä hän istuu, missä hän on pyörinyt pitkä aikaa, Jumala. Ja päästät hänet, Isä, vapaaksi. Otat, Isä, kaikki tämmöiset siteet irti, Herra, mitä sinne sydämeen, ei käsiin jalkoihin, vaan sydämeen on päässyt tulee semmoisia kiinnikkeitä, mitkä on käynyt ahistamaan, mitkä on vaikeuttanut sitä elämää, Herra. Niin rukoile Jumala, sana sanoo, että totuus tekee vapaaksi. Rukoile Jumala, että otettaisiin sitä sanaa vastaan, sitä totuutta vastaan, Herra. Paljastettaisiin ne kaikki asiat, ne salatuimmatkin asiat, niin kuin se pimeinkin huoneissa sieltä tuotaisiin esiin ja sanottaisiin, tämmöinen täällä on. Pyhä Henki on muistuttanut ja näyttänyt, varoittanut tästä monta kertaa, mutta vieläkin pidän siitä kiinni. Vieläkin on se yksi oma pimeä huone sieltä
mitä tahotaan niin kuin hallita ja halutaan pitää vähän niin kuin siinä uskoelämän rinnalla sitä väärää asiaa mukana. Rukoile Herra, että kylvä Jumalan pelkoa meidän sydämeen. Auta meitä ymmärtämään meidän loppu, mihin se voi johtaa Jumala. Että jos me välinpitämättömästi kuljetaan arjessa, että me voidaan tosissaan Jumala sun sanaa, sun varoituksia. Me ei kuunnella Herra, me ei kunnioiteta sinulta. Opeta meitä ymmärtää, avaa meidän silmät näkemään, Isä, että mihin se voi huonoimmillaan johtaa, Herra. Rukoile, että Jumalan pelko asuisi siellä meidän sydämessä, Herra. Ja pyydän Isä tähän loppuun vielä, että kaikki, mitä me tehdään meidän elämässä, pyydän siihen apua, Herra. Että auta, että me tehtäisiin se sinulle, ei niin kuin ihmisille. Että me haettaisi ihmisiltä kunniaa, Jumala. Vaan kaikki, mitä me tehdään, Herra. Emme tehtäisi se siksi, että sun nimi tulisi suuremmaksi. Sun nimi saisi kunniaa, Herra. Sä oot antanut meille tämän elämän. Nämä kädet ja jalat, Jumala, tuottamaan kunniaa sinulle, ei rakentamaan omaa elämää, omia päämääriä, omaa kunniaa, Herra. Vaan tuomaan esiin, Jumala, sun kunniaa, Herra. Kiitän Isä vielä armosta, että oot antanut meille kaikille aikaa parannuksen tekoa. Rukoile, että meillä olisi totiset sydämet, Isä, sun eessä. Me tehdään totista tiliä sun eessä kaikista asioista, Herra. Amen.